Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, mutta eipä olla ylläksellä. Ollaan Japanissa. Auringonnousun maan auringon nousu. Eli ensimmäinen aamu Japanissa. On. Se ottaa tästä muun pois. Laitetaanko sitten tohon ja noin kiinni. Noin, all right. Okei. Sitten pitää katsoa vielä, että onko sulla satula sopivalla korkeudella. Bye bye. Ja näin sitä mennään. Kyllä. Kaulasen Vesan kanssa ollaan täältä lähdetään Osakasta nyt sitten kohti Wakayamaa ja tänään on rapia 60. Katsotaan millainen lenkki tehdään niin ajettavana. Et eiköhän tästä nyt joku reitti. Ja näyttää, että on noita fillareita aika paljon. Joo. Eilen illalla tultiin ja täytyy sanoa, että en ole vähän aikaa nähnyt yhtä monta polkupyörää. Ehkä meidän kylässä just, mutta täällä näyttää nämä melkein kaikki jalkakäytöt olevan myöskin pyöräteitä. Aika hyvin pääsee menemään. Tuosta pitää varmaan mennä tuonne ylös. Luulen minä. Älä turhaa keitä kelloa enää vaihe kuitenkaan. Täällä ei ilmeisesti väistetä. Joo. Lämpötila mukava. Tää on tämmönen joku 15. Tossa kun noita laukkuja laitettiin, alkoi tulla aika kuumakin suorastaan. Että Siellä japanilaiset näkevät vaikka kuinka hyviä lintuja. kyllä, lokkeja siellä. Mulle joku olisi joskus sanonut, että me lähdetään Japaniin pyöräilemään. En olisi ehkä ihan uskonut. Joo, kyllähän tää on ollut, minulla tämä on ollut pidemmän aikainen haave kyllä jo, että Kyllähän mie tästä haaveilin puoli vuorokautta ennen lähtöä miekin. kyllä. Mie, joka en koskaan tehe mitään hättäilemällä. Joo. Kaikki oli jotenkin tyrmistyneitä, koska mies sanoi, että me lähdetään Japaniin pyöräilemään. Mulla siis sanonut, että me lähdetään Japaniin onkimaan, niin kukaan ei olisi pitänyt minä. Kyllä. Ne siis epäilevät, että sulla on huono kunto. Niin, tai sitten sanotaan näin, että Lompolossa kaikki oli ihmeissään tai Suomessa kaikki oli ihmeissään, että meillä oli ihmeissään. Japanilaiset katsoi meitä, niin ne oli tyrmistyneitä. Kyllä. Katso, tuollaiset meinaa pyöräillä noin paljon päivässä. Mukavan tuntuinen fillari kyllä. Joo. Näin niin kuin ensi alkuun, että rullaa kyllä tosi kevyesti. Että Joo, niin menee. mä luulen, että tässä saa vetää ekolla näitä tasaisia. Meillä on tasasta suurin osa, niin tällähän päästään kuule, jos mentäisikin ihan 200 jo tänään. Ensimmäinen 1,5 kilometriä on takana. Mennään 599 jäljellä. Niin, tässä oli vähän yli 600. No niin, kiitos vain tästäkin tievusta. Kuinka paljon yli? 100 vai 200? No ei se riippuu, paljon tehdään mutkaa. Täällä pitää muistaa, että mennään vasenta laitaa, kun kaikki väistää vasemmalle. Menee hetken aikaa opetellessa. Kaikki fillarit, mitä täällä tulee vastaan, niin on tommosia mummomallisia. Kato, siinä on pari tommosta oikeita fillaria. Tai no ei oikeita, ne on noikin, mutta tämmöstä niinku hybridimaasto, mitä lie. Joo, tää päivä nyt on aika pitkälti sitten tämmöstä, no ei voi sanoa kaupunkiajelua, mutta tämmöisessä niinku taajamassa niinku ajelua, että tätä nyt sitten on aika lailla tätä tämmöstä, ei päästä vielä mihinkään luontoon. Eiköhän sitten seuraavina päivinä ala olla sitten vähän enempi maisemaakin. Tosissaan 12 päivää täällä on tarkoitus ajella ja sitten kiertää tommonen Valttiaralla 600 kilsan lenkki. Tulihan se siis, mä katson mihinkä se katosi jo. Tällä välillä oli eksynyt jo. Saa nähdä nyt kuinka pitkään tässä menee tänään, kun
selkeästikin tää vauhti ei voi olla kovin huimaa, kun tätä muuta liikennettä on aika paljon. Joo, ja hommahan meni silleen, että vuokrattiin fillarit tuolta about Osakan ainoasta sähköpyörävuokraamosta, tai siis olisi niitä semmosia kaupunkipyöriä ollut vaikka kuinka paljon, mutta sitten semmosia niin kuin millä maantiellä pidemmän aikaa niin ajaa, niin näitä ei ollut oikein tarjolla. Että olisi ollut noita tommosia 3-vaihteisia mummupyöriä, niin niitä olisi kyllä löytynyt. Nyt on ollut kyllä tämmönen vihreä aalto nyt hetken aikaa. Tää on jo positiivista. Mä niin ajattelin, että tässä joudutaan pysähtelemään joka risteyksessä. Ei nää teiden ylitykset paljon haittaa, kun aika hyvin on ollut vihreätä aaltoa. No niin on ollut, joo. Tämähän oli kato eilenkin, kun mentiin tuosta tietä yli, niin siinähän joutui ottamaan kauhean pitkään, että se hetkiksi vaihtui vihreäksi. Ja ensimmäiset punaiset pitkästä aikaa. Vielä ei pidetä taukoa, että on 4,3 kilometriä tultu. Ei oo vielä tarvi. Ei, tässä vielä täällä, nyt vaihtui vihreäksi, tai aikaa sitten. Tai täällähän nämä vaihtuvat sinisiksi. Nehän ei ole vihreitä valoja, vaan sinisiä valoja. Pitäisikö mennä tosta tonne yli itse asiassa? Kun sitten toi pyöräkaista näköjään siirtyi tuohon viereen. Me ollaan jalkakäytävällä. Vai onko sama mennä pyöräkaista ja eikö se niin mennä toisella puolella? Menee väärään suuntaan se pyöräkaista tossa. Pitää mennä tosta yli tohon ja sitten. Vaikka niin näytti kaikki muut käydä jalkakäytävällä, ettei se nyt ei oltu ainoita. Kyllä kestää pitkään tien ylitys. Noniin, nyt. No niin, nyt voisi ehkä ajaa vähän. Ei tarvitse välittää vastaantulijoista niin, ja kävelijöistä, niin se pääsee vähän paremmin. Ja olisi siinä saanut mennä tossa taas sitten pyörälläkin. No, mennään tässä nyt kuitenkin. Siinä oli semmonen 3 päällä fillarilla. Mukavan rauhallisesti ohittaa nuo autot, niin menee kyllä hitaasti ohi. Ja toinen ei mennyt, mutta ei sekään mitenkään pelottavasti. Selkeästi täällä on noihin fillareihin niin kuin totuttu vähän enempi. Nyt se vauhti alkaa niillä kasvaa. Nyt alkoi matka taittumaan. Tosin siellä on taas punaiset valot, mutta tästä on taas kaikkien autojen ohi. Sama tahti mieleen kuin tällä taksilla. Niin. Aina punaisissa valoissa vierekkäin. Saattaa olla niskat kipeänä tällä reissulla. Niinkö meinaat? Joo, kato. Niin alhaalla joutuu olemaan tässä Niin. satulla korkealla. Niin aivan, totta. Se oli isompi fillari. Niin on. Mutta reppu kun ei ole selässä, niin se auttaisi vähän. Tässä tiellä se menee aika sujuvasti tämä. Häh? Tiellä menee aika sujuvasti tämä. Kyllä. Ja on paljon sileämpää. On. Ei ole semmoista täyssyötystä. Kyllä, eikä ole jalankulkijoita. Tuo on vähän kapeampi tanko kuin itsellä, niin tää on niinku aika täynnä kampetta. Tuo kameran paikka oli vähän haasteellinen valita. Tai sitä tarvittanut valita, kun se oli yksi paikka, missä jotenkuten mahtuu. Onneksi en laittanut pitkähihasta alle. Joo. Olisi tullut kuuma. Nytkin meinaa alkaa tulla lämmin. Möllykkä paistaa. Joo. Näin tekee. 10 kilometriä tultu tasalle. Tasa, joo. Enää 50 jotain jäljellä tälle päivään, jos mennään lyhyintä reittiä. Tämän mukaan oltais kuule jo 2 jälkeen perillä, jos tätä tahtia jatketaan. Kyllä me varmaan jossain vähän paussia pidetään.
Joo, päivä alkoi lämpenemään. Tässä alkaa tulla semmonen sen verran lämmin, että mä alan tässä harkitsemaan takin pois ottoa. Ja jos ajaisi ihan tommosessa noin niinku lyhkähihasessa, saattaa tulla viileä, mutta en tiedä, pitää ehkä kokeilla. On meinaa sen verran tulee lämmin nyt tässä, tulee hiki päähän. Maisemiahan tässä nyt ei varsinaisesti ei olla kyllä nähty. Tää veli on tämmönen, tää on äärimmäisen helppoa ja tasaista ajettavaa. Ei tarvitse mäkiä varoa, mutta ei ole kyllä mitään nähtävääkään. Tai sitten onhan tää nyt uutta ja eksoottista ja koskaan nähnyt tätä japanilaista tylsää asuin kautta toimistoaluetta, mutta tämmöstä tämä. Ei ole oikein maisemia ollut vielä. No ei voi sanoa. Kato, sen on katettu skuutteri. Joo. Nämä tämmöiset niinku tila-autotyyppiset tai tämmöiset niinku kuutiomalliset täällä niin kovin suosittuja nämä autot. Joo. Eri kokoisia vain on ne. Tuommoinen kuutteri ja se on sitten go-karta. Niin. Ei vainkaan. Kyllä kun kuuntelis koko ajan tuota höpsytystä ja Joo. haisis sitten bensalle kun tuota pääsee perille. 200 hellä. Niin. Onko tuo edes nelitahti? Kai se on nelitahti, mutta aika kova-ääninen vehe siihen näin. Joo. No niin, nyt sitten päästiin liikkeelle. Nyt on niinku marraskuun 24. päivä ja Osakassahan on vähän niinku talvi tässä niinku alkanut, mutta ei se nyt oikea talvi oo, eli selkeästi on plussa, että tälle viikolle nyt on luvattu 13-20 väliin päivälämpötilat ja sitten yöllä voi tippua 8. Et aika lämmintä, hyvää meidän syksyä ja sen takia tänne nyt lähettiinkin. Tää oli vähän tämmönen extempore, että mä totesin, että mullahan on tossa aikaa, että voi pitää lomaa. Mä menisin lähteä tonne Teneriffalle pyöräilemään, mutta sitten bongasin, että Osakaan on halpoja lentoja ja sitten vuodin tämän idean Vesalle ja Vesa sitten heti seuraavana päivänä päätti lähteä. Että Pitkään harkinnan jälkeen. niin, se on. Miruk. Ne on aina meidän reissut on joskus suunniteltu vähän kauempaakin, mutta se on johtunut siitä, että silloin vaan tiedosta mihin aikaan kerkee lähtemään. Niin. Ei koskaan tehdä hättäilemällä mitään ja nyt tätä mietin melkein 12 tuntia. Kyllä. Saattaa olla, että katumaan tätä joutuu pitempään. Joo. Toivottavasti ei. Tuskin. Ei, vielä ei ole joutunut katumaan. Ei. Ruoka on ainakin ollut toistaiseksi hyvää. Seuran on tiennyt jo lähtiessä, että se ei ole hääviä. Joo, ja hotellissa oltiin tasan tarkkaan ainoat länkkärit. Oltiin täällä vähän niinku syrjäkylillä niin sanotusti. Ei huonoa aluetta, mutta ei silleen tuolla keskustassa mitä ilmeisimmin kaikki turistit menee. Oltiin niinku, toi meidän pyörävuokron sijainti oli tämä oleellinen hotellin valinnan kriteeri. Nyt mä katsoin tuossa aamulla sitten, että miten täällä on tuolla Wakayamassa hotellia vierään ei ole buukattu mitään, mutta siellä lähdettiin 29 € per huone ylöspäin ja ihan silleen kehuja saaneita paikkoja ja sitten 59 € oli sitten semmonen niin 35 neliön kämppä. Ja sinne poliisi menee. Täällä on ihan asiallisen näköiset nämä poliisiautot, tämmöiset niinku. Joo. Ei ole millään räikeillä väreillä pilattu. Ei, jätkätä ja läiskä päällä koko ajan. Kyllä. Mutta hyvin huomioon nämä autoilijat täällä. Joo. Ei ollut yhtään hetkeä, että on semmoinen jännittänyt. Ei viititty mennä poliisista oikealta ohi, kun ei tiedä miten ne suhtautuu täällä. Pikkasen on noin liikennesäännöt vielä niinku hakusessa. 4 kilometrin päästä on sitten ensimmäinen käännös. Varsinainen. Eikö olihan siellä 2 käännöstä siellä alussa?
Mutta aika suorilla on vedetty. Noillahan ilmeisesti noille jalkakäytäville nyt sitten saisi ajaa fillarilla, mutta se on niin paljon helpompi mennä täällä tien puolella. Ja kun tänne on tää fillarikaista kuitenkin merkattu. Tai en mä tiedä mikä tää toi lainsäädäntö tuosta jalkakäytävistä on, mutta ainakin noi paikalliset niin surutta niillä ajelee, mutta ne ajelee kyllä noilla mummopyörillä ja hiljaa, että onkohan siinä joku sitten rajoitus, että kuinka kovaa siellä voi mennä, en tiedä. Vaikea sanoa. Me mennään tässä, mihin on sininen linja merkattu. 15 kilometriä takana. Noin vähän vajaa 4/4 päivän ajosta. Nyt ensimmäisen kerran laita muuta kuin ekoa päälle, että eikö ole siinä alkumäessä, mutta näin niinku. Tää oli nyt tämmönen toinen mäen nyppylähkö, eli semmonen sillan ylitys. Muuten on kyllä aivan täysin tasasta. Sitten siellä ihan loppupäässä, niin siellä on sitten just ennen Wakayamaa, niin, joka on semmonen jonkun sortin nyppylä. Sitten semmonen rapia 100 metriä korkea, eli ei paljon mitään sekään. Mutta se saattaa tuntua ylämäältä, kun ei tässä nyt oo. Heittäydyin hurjaksi ja laitoin teepaitaa päälle. Sen verran tuli tuossa hiki. Ja nyt alkaa tulla sitten viileä. Tää on nyt sit varmaan vähän niinku semmonen. Pitää varmaan kohta laittaa takki takaisin. Katsotaan kui käy. Eli tämä on aivan hyvä nyt näin. Jos aurinko paistaisi, niin olisi vielä ihan täydellinen, mutta aamulla paistoi, mutta nyt veti sitten vähän pilveen. Että katsotaan kuin tää kehittyy tää meidän keli täällä. Joo, tällä jokaisella isommalla parkkipaikalla niin tommonen setä niin viittilöimässä, että milloin sieltä voi tulla, ettei tuohon liikenteen sekaan mennä. Tonne olisi pitänyt kääntyä. Tästä. Mennään täältä. Se ohjaa meidät jollekin poikkitielle. Katsotaan. Ei, kun meillä on tähän tullut virhe. Mennään takaisin tonne. Tähän oli tullut vain mutka. En katsonut karttaa, katsoin vain ohjetta. Mä ihmettelinkin. No, kohta ollaan taas reitillä. Ei ollut iso mutka. Mitä? Ei ollut iso mutka. Ei ollut iso, joo. Joo, pitäis katsella vain karttaa, eikä mä en tuolla, mikä toi nyt on, Ride with GPS, tehnyt ton reitin ja siihen on sitten tullut tommosia pieniä ylimääräisiä mutkia, mitkä ei oikeasti kuulu reitille, niin kun en ole niin tarkkaan kattonut, niin sellaiselle meinasin tässä kääntyä äsken sitten turhaan. Iso kylä se on tämä Osaka. Oh. Joo, jatkuu samanlaisena aika pitkään. Vaikka me ollaan 19 kilometriä tultu, mutta silti tätä jatkunee vielä semmoinen 30 kilometriä ainakin tämmöisen. Mutta ymmärrän kyllä hyvin ton, että miksi täällä on niin paljon fillareita, niin kun ei olla autoa. No täällä nyt vähän alkaa harvenemaan nuo liikennevalot, mutta tuolla noin niin kuin aikaisemmin, niin kyllä se vain aika tiuhassa oli. Oli kuitenkin niin, että jos autolla ei päässyt yhtään kovempaa kuin fillarilla, niin nyt nämä meidät sitten niin kuin ohittaa eikä saada kiinni ennen seuraavia valoja. Tulisi tämmönen ohkainen pitkähihanen, niin olisi aika kova. Mulla on liian lämpimiä ne mun pitkähihaset nyt matkassa. Siinä on kanssa joku fillarikauppa. Mut siellä on kanssa just tätä mummomallia. Sitä olisi ollut tarjolla kyllä vuokrapyöräksi, mutta niinku tämmöstä niin oli vaikea löytää. No niin, lähtee nyt vain eestä pois siitä. Hyvä, kun on kapeita autoja, että ne mahtuu menemään samaa kaistaa noin niinku tulee 1,5 metrin väli, jos ne ajaa tuolla toisessa reunassa. Nää tykkää tehdä näitä siltoja täällä.
kävelijöille. Muuten tämä olisikin aika sumppu tämmönenkin. Kyllä. Ja vinkkinä niille, jotka matkustaa Japaniin, niin se, että lentokentältä voi lähettää laukut suoraan tonne hotelliin, niin vahvasti suosittelen sitä. Me tultiin hiljaiseen aikaan, että ei sinne mitään, että junassa ei ole ruuhkaa. Niin sitten kun kanneskeltiin noita portaita ylös ja ylitettiin noita teitä tuolla siltoja pitkin, niin siinä tiesi jo kantaneensa matkalaukkua. Yllättävän paljon sitä kaikkia kampetta oli. Tuossa oli kanadalaisia, pariskunta tuli tuonne pyörävuokraamoon ennen meitä, niin ihmetteli meidän tavaramäärää. Ne oli huomattavan paljon kevyemmin, mutta ne meinaa, että voi olla samoissa vetää monta päivää putkeen, ettei sillä ole väliä, tai sitten ne pyykkää tiuhempaan. Mutta me nyt on silleen, että meinattiin, että jos muutaman päivän välein pyykkäisi. Paikallisen spandexin perään lähdetään B-siin tässä. Ei kyllä päätä pysyä. Vetää sen verran paljon kovempaa lähteä. Hitaasti lähti liikkeelle, mutta aika... menee nyt sitten, se vetää jotain 30 tässä nyt sitten. Ei se mitään, meillä ei ole hoppu. Sillä oli vähempi kampetta. 21 kilometriä nykästynyt tähän mennessä. Noin 42 kilometriä Wakayamaa. Toi on tonne lautalle toi. Nyt tossa muuten täytyy sitten katsoa, että jos me oikeesti oltais tuolla kahden kantturoissa tuolla, niin mehän oltais sitten hyvänen aika. Voitais ehtiäkin siihen lautalle ja huitasta Tokushimaan jo tänään. Ja sit meillä olisi jo huomenna 2 tuntia alta sinne pois. Mä vähän olisin semmosella kannalla. Mä oon alkanut tässä pohtimaan, kun tää menee niin vauhdikkaasti tää meidän, että pitäisikö meidän, kun tää on tosta vähän tylsää tää, niin ajaa suoraan tänään sinne lautalle. Kuinka pitkästi se oli? No siis sinne on 42 kilometriä tästä. Siis joka tapauksessa sama matka ajettavaa tälle päivään. Niin, mutta, no joo. Mutta se, että me oltais sitten jo se 2,5 tuntia se matka, niin mehän oltais sitten Tokushimassa ja valmiina huomenna aamulla, päästäis lähteä mihin aikaan vain. Joo. Aivan sama. Joo, kun siinä on sitten... Siinä Wakayamassa ei ole muuta kuin se Wakayaman linna, mutta ei sekään nyt ole mikään välttämätön pysähdyskohde. Joo. Meillä oli siinä sitten pelivaraa sitten aika paljon, sitten saatais huomiselle semmonen, että jos ollaan Wakayamassa yötä, niin meidän pitäisi yrittää 8 lautalle ja siellä pitäisi olla sitten varmaan puolta tuntia ennen minimissään. Joo. Niin tossa siis, se on sitten taas ja sitten se olisi vasta 10:30, kun se nyt on sitten tuolla Tokushimassa. Joo. Niin jos me tänään päästään Tokushimaan, niin sittenhän meillä olisi siinä ihan erilainen lähteä siitä aamulla. Vaikka lähdettäisiin 9, niin me oltaisiin kuitenkin jo selvästi aikaisemmin liikkeellä kuin... Joo. Vai miltä tuntuu polkeminen? Ainakin tähän mennessä ihan ok. Joo. Tässä on, kun menee tämmöstä, kun ei ole näitä mäkiä, niin tämä menee rauhallista tahtia aika hyvin. Joo. Meille sanottiin, että japanilaiset ei mene punaisia päin, mutta kyllä nämä vaan ajaa. Niin ne näyttää tekevää. Ihan on yhtä samanlaisia hulttioita kuin suomalaisetkin. Ei ole niin kunnollisia. Mitä tavaroita ne laittaa kovasti kaikki järjestykseen. Täytyy nyt katsoa sitä paluureissua, kun se Shimanami Kaido on semmonen, minkä me ehdottomasti haluan ajaa, mutta että onko sitä tätä kaupunkiajoa sitten kovin paljon siinä. Pitää ihmetellä sitä reittiä. Et jos niitä saa sitä kaupunkia vältettyä, niin se olisi kyllä sitten ihan kiva. Tosin siellä nyt tekisi mieli käydä sitten katsomassa vähän Himenjin-linnaa ja muuta. Että ei tässä pidä valittaa, kun tätä kaupunkiajoa, kun tämähän on meille eksotiikkaa.
Me ei päästä kotona ajamaan kaupunkia jo. Niin onkin. Saadaan nähdä liikennevaloja ja kaikkea. Niin. Tuolla on muuten apteekki. Häh? Tuolla on apteekki. Joo. Vaikka Johanna on kotona, niin silti joudutaan käymään apteekeissa. Niin. Katsotaan, onko se apteekki. Niin hassusti merkitty, että saattaa olla, ei kun se on joku muu terveyskeskus. Ei ollut. Mut siinä on huumeita, viinaa ja ruokaa. Drug, liquor and foods. Kaikki tarpeellinen samasta paikasta. Täytyykö toisen jäädä vahtimaan kamppeita? Melkein se voisi tehdä kyllä niin. Käykö sä ensiksi vai? Vai käykö mä kyselemässä, jos niillä olisi? Mä voin käydä kaupassa. Käy siellä kyselemässä, niin jotakin juotavaa pitää ostaa. Mulla katuu vesipullo tuossa loppumaankin. Johannalle terveisiä. Suihketta. Kiitoksia. Se oli ihan sitä aitoa. No niin. Mutta siellä ei näkynyt mitään tommosia niinku Finrexin tyyppisiä, mutta sullahan on Burana, niin se jää saman asiaan. On joo. Se on vain varalle. Vedät jotakin. Ja mä otin itselle tämmösen 40 sitruunan C-vitamiinit. Joo, koska sen lisäksi, kun me tähän valmistauduin niin hyvin, niin me viikon sairastelin vielä ennen lähtöä. Kyllä. Maku ei voi kehua. No eihän se ole Suomessakaan hyvää. Ei. Oli se parempaa, mutta ei sen väliä. Mie käyn kanssa hakemassa sitäkin juomista. Joo. Vaikka käteistä. On. Jos tuolla kolikoita, niin se oli se masina otti kolikoita vastaan. Ei ole kolikoita vielä yhtään. Eikä se varmaan Kai se seteleitä otti. Kyllä se varmaan jotenkin on. Laitettiin tosiaan tämmöiset Suomen liput näihin meidän laukkuihin, niin tunnistetaan sitten omamme. Joo, Vesalla on näköjään, siis toi Vesan tankohan on itse asiassa alempana kuin mulla, et sen takia se on vähän tommonen etukenoinen. Mutta nyt ei mahda. Se on vähän näin vuokrafillarihommissa tämmöstä, että ei saa aina ihan just sitä mitä haluaa. Ja Vesa sai nyt kylän suurimman fillarin, että se on sitten tommonen. Vaikka välillä tuntuu, että tuolla niinku ymmärtää, että mitä nämä puhuu ja usein silleen, niinku jos syrjäkorvalla kun kuulee, niin. Mutta sitten kun nämä tuolla farmaseutti alkoi mulle puhumaan tuolla ja kaupan kassa, niin ne kyllä höpötti niin nopsaa, että ei keksinyt kyllä sitä mitä niillä oli asiaa, mutta homma hoitu. Jos tuutte Japaniin, niin Lemon CC, tää on aika jees. On kyllä. Tätä pitää ostaa lisää. Oli mutta tosi hyvää. Ja C-vitamiinia on sitten niinku runsaasti. On tänne sokeriakin laitettu ja noin, mutta tässä on nyt tätä paikallista pyörämallistoa, eli toi on toi mammapyörä. Panasonic tekee täällä kanssa sähköfillareita, katon tämmönen niinku vanhusmalli. Se on kuuma. Niin. Joo. Kassan vieressä sai kahvit purkissa, kuumaa kahvia. Joo, niitä saa automaateista kanssa. Tää vielä testata. Oli ihan järkyttävän hyvän makunen tää. On se sama. Eikö sulla on joku toinen? Joo. Mutta saman firman, tai sama. Saattaisi olla ihan samaakin, mutta erivärinen etiketti. Tekeekö sillä mitään? Aika... Mä saan sun taudin. Ei. Se on lämmintä, se muuta Tämä ei tule ehkä ihan ykköseksi. Ei. Sulla on ollut niinku huonommat noi valinnat, että Vesa otti eilen jotakin eriteitä, kun minä otin jääteitä ja... Se maistuu paljon huonommalta kuin vesi. Joo.
Ja vesikään ei ole ihan kauhean hyvää täällä. Ei ainakaan sitä kahvia tarvitse ostaa toista kertaa. Joo. Joo, ei se Ja maistaan tämän vielä. se yhtä huono. No, Tuossa oli vähän liikaa ehkä sokeria, mutta muuten oli aika hyvä. en minä nyt tämän limsojen ystävä niin kauheasti ole, mutta no. Mä sanon, että mun mielestä tää oli nyt limpsana semmonen, että tää oli kyllä niinku... Jos nyt pitäisi nyt limpsaa ostaa, niin kyllä toi niinku ihan kärkipäähän menee. Kun vähän vähemmän sokeria, niin. Mutta se ei tässä pyöräillessä se nyt niin haittaa. Pidetäänkö me mitään ruokasyömätaukoa jo? Mä ajattelin, että pidetään jossakin välissä, kun tulee joku kohdalle, mutta Joo. jos me vielä mentäis jonkun matkaa. Joo, että... joo. Jonkun ajan päästä vois käydä veskissä. Niin, se vaatii varmaan jonkun semmoisen paikan sitten. Täällä ei ihan tienlaito parane kuseskella. Ei. Myöhästyi meidän saapuminen jo merkittävästi, että nyt on niin kuin 14.41 on toi meidän ennuste. Ei ne oo mitään kauniita nuo autot ole, mutta ne on varmasti käytännöllisiä. Niin, sitä mä meinaan, että kyllä ne on siinä on niinku, ei ole niinku hukkaneliöitä. Jos se pitää parkkeerata tämmöiseen pieneen revuttu paikkaan, niin ei kannata olla tommonen BMW pitkällä keulalla. Ja varsinkin kun eikä se ollut teikäläisen vuoro maksaa, niin nyt on joku parempi paikkahan se olisi hyvä olla. Niin, totta kai. Kun oltiin eilen semmoisessa vähän niinku kalliimmassa paikassa syömässä, että... Aina on, sanotaan, että Japani on mukaan halpa maa, mutta aina on tonni selällään, kun menet syömään. Joo, mitä se oli? Yli 3 tonnin eväät 3600. 3600 meni eilen. Eli noin 23 euroa 2 hengeltä. Ja vähän epäselvästä, mistä tämä vetää tämän. Täällä on kyllä kaikkea, tiedätkö, että on pesee ja kuivaa ja kaikkea, mutta nyt jäi epäselväksi, että mistä tämä vedetään tämä pönttö. Oli taas aika hieno vessanpönttö. Niin oli, se on aika mukavaista, kun se on lämmitetty. No niin, nyt. Ehkä elämäni paras sitruunalimppari. Mennään semmonen, että sen makuun, että melkein suoraan sitruunasta että tuli vähän hiilihappoja ja sokeria sekaan. Karririisiä ja joku keitto ja salaattia ja monenlaista. Ja tää oli nyt taas jotain, mitä tää oli, 1100 kertaa. Tuo on nyt yli kuusilmissä, kun täällä kyllä. mä eivät köyhän miehen paikkaan. On! Okei. Ja, nyt. Ensimmäistä kertaa tarjottiin haarukoita. Joo. Vähän vielä treenisti tämä huippujen kanssa, mutta kyllä tämä menee. Mutta tässä on se, että ei tule hotkittua. Ei varmaan tarvitse paljon pizzerioita eikä hampurilla mäkkäreiden ovia kulutella. Mua vähän harmitti siinä aamulla, mä huomasin, että siinä se eilisen kuppilan, missä tehtiin syömästä, niin sen takana oli tullut McDonald's. No voi maho. Oh. Minua ei harmittanut ollenkaan. Joo. 34 kilometriä jäljellä, 29 tultu. Melkein Joo. puolessa välissä, ei aivan. Joo. Paikallisessa ruokalassa käyty syömässä ja ruoka oli aivan hyvää arkiruokaa. Mitä se kello oli, kun me lähdemme liikkeelle? 14.13. Eikö silloin, kun me lähditään tuonne pyörävuokraamolta? Hyvä kysymys. Mutta me ollaan siis ajettu ollaan 3 tuntia 10 minuuttia. Kyllä se varmaan 11 melkein oli kun lähettiin. Oli varmaan joo. Mukavampi tämmönen tie. Oh. Tää on vähän ei ole ruuhkia. Kattelin, että täällä meidän oli tämmönen. Toihan oltais voitu jatkaa sitä samaa, mutta tää pyörittelee nyt nää
näitä tämmösiä läpi täältä, niin kun täällä on sitten liikennettä ollenkaan näillä teillä. Niin. Kauheata meluamaa. On. Me kuva minkälaista näistä japanilaisista luodaan tuolla, niin sehän ei pidä näköjään niin ollenkaan paikkaansa. Ei. Yrtiö sosiaalisia ja tommosia Hölöttäjiä ja huutajia. Julkisella paikalla mekkaloitsijoita. Turistikerääntymä tässä. Häh? Turistikerääntymä. Niin. Nekään ei ollut paikallisia, saattavat asua täällä. Täällä olikin kiva tie. Kiemurtelee tän asuinalueen halki ja pitkät matkat tämmöstä. No niin kuin paikallista helukkaa. Helukka on siis Äkäslompolon omakotitaloalue. Siinä olisi tontti. Häh? Siinä olisi tontti. Joo, tilaava. Kyllä. Iso talo mahtuisi. Pihat ei ole kyllä järin suuria näillä. No ei oo. Aika harvassa näkyy pottumaita. Joo. Yhden pellohan siinä yhdessä kohtaa oli joku, mikä salaattipelto oli, semmoinen 1 tontin kokoinen. Että mä luulen, että aika kallista salaattia. Noilla on tuolla piha, noilla oli tuolla puita kasvo. Sumimasen. ちょっと日本語は話します。どこの人なんですか？フィンランドです。あ、フィンランド。何年日本にいるんですか？ジャパンに。昨日。うん。あ、昨日来たんですか？最近ですね。 Nyt tuli kehut. Niin, että kun puhut japania. Niin, mutta kun japanilaiset kehuu aina, jos niille sanoo yhtään mitään japaniksi. Joo. Nää kysyt, kuinka monta vuotta mä olen asunut Japanissa. Oho. Ne oli niin nuoria, ne ei vielä ymmärtäneet. Mutta sitten taas tässä näin, että oli taas musta hyvä esimerkki, että ei noin nyt kovin tommosia varautuneita. No ei ne tuntuneet kyllä. Ja näähän olisi niinku jäänyt, jos olisi ollut sama matka, niin nehän olisi jäänyt jottelemaan vaikka kuinka pitkäksi aikaa. Joo. Tääköhän täällä vaistaa vasemmalta tulijoita? En tiedä. Isompaa on viisaampi aina väistää. On, mutta ne nyt näytti antavan tilaa. Se auto, joka tuli meidän takaa, niin se jäi väistämään toista autoa. Että Joo. kylläpä mä olen vain hyvän reitin valinnut. Meinasin nyt, kun toi ChatGPT näyttää aika hyvin kääntävän japania kanssa. Joo. Niin varsinkin englannista. Niin kun teen noi enkkutekstit näihin videoihin, niin käännän ne sitten japaniksi kanssa. Niin jos ne on samanlaisia kuin suomalaiset, että kyttää niin ulkomaalaisten reissuja Suomessa. Kaikkihan aina kysyy, että mitä me ollaan tykätty ja mikä täällä on parasta. Joo, niin kuin suomalainenkin tekee. Aivan samalla lailla. Sitten on taas jotain jokea kautta kanavaa. Jostakin syystä ei yhtään tehdä mieli mennä tuonne heittämään perhoa. Ei tullut semmonen olo. No ei oikein. Nyt ollaan jo kuule yli puolen väli. Vesi oli niinku maitokahvia. Akkua ei ole mennyt vielä paljon mitään. Joo ei, pari pykälää. Joo. Ja mitä 10 pykälää siinä on? Maks 20%. Joo, niin on. Mutta ei tietysti tämmöisellä tasaisella juuri menekään, että kuluttaa silloin kun lähdetään liikennevaloista ja... No nyt alkaa tulla jo jotakin muuta. Se on hautausmaa. Joo. Aika tahjaan on haudattu. Ne on tosi pieniä, niin ne mahtuvat. Taitettu pystyy hauata. Niin, ja kato kun ne eikö ne
tuhkaa enimmäkseen. Se tuli vauhilla. Eipä siinä mitään järkeä ole, että kuoltoansakin pitäisi vielä pari neliötä pitää hallussa maata. Joo, ja sitten tätä sakkia on niin paljon, niin ajattelin, jos kaikki haudattaisiin sellaisenaan, niin olisi kalliita hautuumaita. Joo. Eikä siinä ole järkeä Suomessakaan. Tällä alkaa tulla isompaa taloa. Joo, vähän vauraampi alue. Tontin hinta laskee, niin... Mutta ei ole kyllä sen kuppilan jälkeen ollut paljon ruokapaikkaa, että oli ehkä viimeinen paikka, missä pysähtyä. Siinä oli pari siinä heti jälkeen, mutta aika lailla siihen ne loppu. Joo. Tietysti saattaa olla, että jos menisi tuolla isompaa tietä, niin olisi. Tai varmastikin olisi. Jaha. Siinä näyttää olevan tuollainen pyörätie, niin mennään sille siitä. Mutta ylitetään rata. No niin. Sitten mennään. Mennäänkö tuohon? Melkein vois mennä. On aika paljon mukavampi ajaa se tie siinä kuin toi. Ja sitten kun tossa ei ollut oikein selkeää merkintää, että saapiko tossa ajaa vai ei. Taas radan yli. Niin autoilla tästä ei päässyt. Oli semmonen mustavalkea västäräkki. Hai! Onko täällä jotkut vaalit, kun mä nyt on saman äijän, niin useamman kerran. Täällähän oli just vaalit, mutta niillä oli jäänyt mainokset siihen. Niin oli joo. Hyvin on kulkenut nyt tässä ton ruokatauon jälkeen. 38 ajettu nyt ja mitä me on 10 tultu sen jälkeen. Suurin piirtein. Melko turhaan ohittavat täällä. 30 rajoitus ja liikennevaloja. Pienillä traktoreilla ne täällä hommia tekee. Ja nyt todella Se oli varmaan pienviljelijä. Kyllä. Maan hinta selvästi laskenut, kun ne on varaa pitää peltona. Kyllä pääsit omituiselta ja ylämäkeen, kun on ollut niin pelkkää tasasta koko aika. Aika tiuhaan menee juna. Kyllä. Meinaa tihkuttaa vettä. Joo, niin. Tänään piti olla aivan aurinkoista koko päivä. Joo. Ilmeisesti ei niin näihin voi luottaa näihin säätiedotuksiin täällä. Joo, niin se Kanukki sanoi, että jos se luppaa kovaa saattaa, niin ei kannata kauheasti säikähtää. Hei, me taidettiin tulla ohi, se piti varmaan. Eikö vaan se oli varmaan, kun oli tuosta äsken, piti kääntyä tuolta. Mistä? Tästä hävisi nytten kuule. Ei, kun mä pitää kääntyä oikealle. Tää vaan ilmoittelee näitä, miten sattuu. Ilmoittaa, että käänny vasemmalle, lukee täällä, mutta tonnehän myös kartan mukaan pitänyt mennä. Siinä saa tulla aika tarkkana sen kanssa. Joo. Päivä ensimmäinen oikea mäki ja todennäköisesti myöskin ainoa. Niin siinä vaan kävi, että myöhästyttiin lautasta minuutti pari. Liput pitäisi vielä ostaa ja muuten ehtis, mutta ei ole lippuja vielä. Juu, myöhästyttiin ja lautasta ja nyt ei saanut vielä ostaa lippua, sitä saa ostaa seuraava lähtee joskus, mitä se oli 7:30 aikaa, niin siihen saa 18.25 vai vähän yli 7, milloin se olikaan, no, mutta kuitenkin minä katsomassa löytyisi joku paikka, mihinkä voisi istahtaa joksikin aikaa ja sitten mennä takaisin tuonne, mutta päädyt, että Tokushimaan mennään nyt tänään, niin sitten meillä on aamulla huominen päivä sille, että me ei tarvitse aloittaa sitä lauttamatkalla.
liput on ostettu 5 tonnia per naama maksaa, eli ihminen 2500 ja fillari 2500. Me voidaan mennä hei noiden autojen perässä, kun se on tonne. Vai onko siinä? Ei, mutta siitä pääsee sitten kävelyttämään yli. Joo. Joo. Täältä pääsee nyt jo yli. Nyt joo, kyllä. No. Se oli muistaakseni oma jono sitten polkupyörille, että toisessa laidassa oli autot ja varaus, että tulee tää kääntyvät kaikki. Ei se ollut 5, taisi olla kuule fillarit. Joo, mennään tuon auto, se on tuossa oikeassa laijassa. Joo. En ollut ihan varma, mutta mä olen nähnyt videon, missä ne oli 5. Vai näyttääkö se 2 sulle? Minä en ole ihan 100 varma. Nyt en ole kyllä varma, mitä se näyttää. Täällä on näköjään rekkoja tässä reunassa. Minusta se näytti 2 sulle. No mennään sitten Mennään tähän autojen väliin. Mitä? Voxy. Toyota Voxy. Joo. Niin siellä katsotaan. Aimisen takapenkkiläiset kattoo sentään tuossa elokuvaa. No kyllä ne kattoo eessäkin. Niin sielläkin näkyy, joo. No, tosiaan kun katsoo liikennevaloissa, niin uutisia ne katsoo siinäkin. Joo. En tiedä sitten pysähtyykö se, kun auto lähtee liikkeelle. Että... Lukikohan siinä meidän lipussa jotakin? Katsotaan, oliko siinä. Sillä nyt ei ole varmaan ihan kauhean suurta merkitystä, että missä tässä ollaan. Lukkeehan täällä japaniksi vaikka mitä. Joo, mutta yksi. Ei tässä kyllä ole mitään numeropaikkoja ole tässä. Ollaan tässä ja katsotaan kuin käy. Kyllä siellä joku viitto. Joo. Mä tuun tulevaan hanakoita viittomaan. Siellä on joku virkamies viittomassa. Kyllä. Kyllä. No niin, nyt ollaan kohta pääsemässä lautalle, mutta meidät laitettiin ykkösriviin, eli ykköset menevät viimeisiksi. Ilmeisesti. Kaverit laittaa kyllä huolella kiinni. Kyllä. Ja rätit väliin tuon, ettei pääse sarvet hiertymään tai mitään. Joo. Siinä kuule laitetaan kunnolla. Se ei kuule siinä heilu. Voi olla täällä ulkona tai Aivan mennä pirttiin. tai sitten voidaan mennä sisälle. Nössöt on sisällä. Tässä on lämmin ulkona. Ehkä mennään kuitenkin pirttiin. Joo, jotenkin mä ajattelin, että täällä olisi ollut niin kuin, silleen kuvien ja nettisivujen hehkutuksen perusteella isompikin paatti. Tässä tosissaan ei ole nyt kuin makua, tatami-alue ja sitten tuolit ja muutama automaatti. Semmonen alue oli, missä sitten oltiin pötköttelemässä. No niin, sitten. Miten täältä päästään pois? Katsotaan, tuolta pääsee ainakin. Ota, mennään johonkin syrjään, niin
Mä laitan ton kännykän tohon. Nyt tiedetään mihin suuntaan lähetään. Synkässä pilvessä on taivas. Täällä on satanut ihan vasta. Joo, niin on. Ja tuollakin kun kattelin, telkkarissa näkyi sääennustetta, niin aivan aurinkoista luvattiin vain. Siellä näkyy päitä lasissa. Mitä? Tuo, Missä? tuolla noin. Burgeri. Siis ei näitä varmasti monta ole, siis suurin osa meni ysiltä kiinni. Joo. Tää oli se, mikä oli 23. Yhden löysin. Joo. Se on varmasti tämä sama. Tähän. Mikä on hukas? Mikrofoni. Mitä se nyt perhana tippunut sinne laihin? Sulla on, mutta mulla ei. En tiedä. Ei täällä videolla näkyä, mutta on se hyvä, kun toi vilkuttaa toi DJ-mikki noita valoja. Putosi mikki tuossa mennessä lähtiessä tai tuossa jossakin äsken tuossa matkalla enkä huomannut ja huomattiin tuolla burgeripaikan pihassa, että mikki puuttuu ja sitten ajettiin takaisin tonne lautalle ja takaisin tullessa huomattiin sitten, että keskellä tietä vilkkuu vihreä valo ja sehän se oli siinä. Onneksi siinä on noin valot. Olisi jäänyt kyllä muuten näkemättä. Noin. Nyt ei tarvitse etsiä Tokushimastakaan DJ-mikkejä myyvää paikkaa huomenna. Noin. Sitten uusi yritys. Nyt ne katsoo, että missähän ne kävi. Mahtuuko tähän kahta vierekkään pyöräpaikalle? Jos mä mahun vaan vielä tältä pois. Se on vielä sitten toinen juttu. Toinen juttu se. Ja kannattaa kertoa, että on pyörällä liikkeellä, niin näyttää vahvasti, 3,5 kilometriä, duratio on 58. Vahvasti siltä, että kertomalla, että ajaa polkupyörää, niin saa ilmaisia keksejä. Ja jonkun pakkeessi. Pakkeessi oli kyllä tosi pieni, niin kuin oli hampurilaisetkin, mutta joskus on. 1,6 kilometriä tätä ja sitten käännytään vasemmalle. Meidän hotelli on tuolla niinku toisella rannalla, mutta hotellihan valittiin nyt sitten ihan puhtaasti vaan sillä perusteella, että niillä oli yksityinen parkki. Halli. Toivottavasti pitää paikkansa. Niin saadaan sitten varmaan fillarit sinne, koska saattaa olla vähän heikkoa saada niitä tonne huoneisiin, eikä vaikka täällä nyt tämä rikollisuus aika vähäistä on, niin silti kaupungissa ei tekisi mieli jättää minne yleiselle paikalle. Vaikkakaan. Eihän nämä paikalliset juuri näitä fillareita mihinkään lukitsee ja varsinkaan laita kunnolla kiinni minnekään. Mutta ehkä sähköpyörä lähtee täälläkin yhtä hyvin kuin Suomessa. Jos tulee nälkä, niin vastapäätä on tuommoinen Lawson. Joo, kyllä se tämä on. Käydään kysymässä, että yes. Joo, päästiin vihdoin perille. Nyt joo. Tässä on kello. 22.40, meni vähän myöhäiseksi. Piti ajaa vain valosan aikaa. Tämä oli noin kevyt päivä tämä ensimmäinen.